Nyt ollaan Apsilla ja no mä ollaan täällä nyt juomassa ja mä aion syödä jotain paskaa. Tätä juodaan tässä samalla paskomaan ja sitten päästään jostain. Häh? Ei ne näitä löydä. Mä poistetaan heti kun mä oon uploadannut tän sun YouTubeen. Se on mun tarkoitus aina. Poistetaan joku. Oh. Ei jää yri joku. Rey. 2/5. 2/5 maistuu Monster Cheese. ABC-netti on perseestä. Niin on. Mä oon täällä ABC:llä. Tää netti on siis niinku ihan perseestä. Tää on kerran mun toiminut. Kattokaa mikä tässä on. Se on piirretty nyt enemmänkin. Se on piirretty tuohon enemmänkin. Okei. Tuolla on jonkun purkka tuolla päällä. Missä? Oho. Nimittäin Ongelmamuodossa yhteyttä ensin. tänään noutopöydässä jälkiruoka kruunaa ateriassa. Jotain valkoista paskaa. Täällä pöydässä jotain valkoista paskaa. Tässä on joku pikkuekökkä, joka liikkuu. Jee! Hyi helvetti. Kala sitä, niin sitä mikä se oli se? Ai puhutaan. Niin. Mä poistin sen heti, koska se on vähän outo. Niin se oli siinä Bloodimaryssä niin, että siinä liivellä free. Toi on seinän läpi, kato. Äsken toi sen verran tossa Niin, siinä, mullakin se oli silleen, että sen käsi vaan näkyi siitä. Ja mä ihmettelen, missä se on? Onks se näin? Kerro, se oli mun seinän sisällä. Ja puun sisällä. Nyt mä oon talossa. In house. Slendery. Ui! Se tulee taas seinän läpi. Se onkin Slendermanin takana. Se onkin sellainen homohaamu. Vai? Keskari. Vai? Ja tuolla näkyy tuon. Sitä päätä ei näy. Nyt se näkyy. 2 huoraa näkyy siellä. Nyt se liikuttelee huulilla. Kyllä kuisu. Minkä väristä tää on? Fuck? Kusen väristä. Kaikki tämän väristä. Kusen väristä. Niin, kusen väristä. Ei vittu, ne tulee tänne. Jampu. Ei, mulla nytte. Jampu. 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 Nyt tuli paskavlogi.